videon päätöksen. Laitanko ulkoa? Mä vittu tätä öljyn kanssa tulla. Joo. Henkinen. Nyt lakkas Suomesta. Noni. Tähän sä vielä pääsit siitä. Joku mä en kyllä näe ihan hirveesti. Ai niin joo. No. Tuo. Mä et ihan kiitorattaa osuu, mutta... Joo, hyvä tulee. Vähän... Joo, on ihan hyvää. Nyt vaan varovasti siitä. Nyt vähän käännät oikeelle. Onko mä jamassa? Joo. Vähän kävit kiitoradan ulkopuolella. Wuuu! Vittu kato, teikö kun siis... Tuo on paha, yes, kun pitäis... Siihen jarrut. Mä tiedän, missä on jarrut. B-tä vaan. B. Siihen niin. Kyllä se hyväksi. Tällä on hyvä laskeutua tällä... Mikä vittu tää kone? Mäsersmitti. Niin. Kato no, sitten, kun niin. Tulee semmonen vaistomaan, niin kun sä oot niinku... Teikö kun... Sama kuin rallipeleissä sä väännät päätä johonkin. Joo. Niin sit kun tulee tuolla, niin sit mä väännän niinku päätä ylöspäin. Kun ei saisi päättää joo. Nyt, kun se kattominen, niin sitten mä ajattelin, vittu missä? Aivan, no mutta hei, pääsit maahan ja kumpikin ollaan täällä, niin... Jep. Eikö se ole sitten quit missionin paikka? Kyllä, ei muuta kuin konehuolto. Tuota, katos, Kore, kummallekin 100 pointsia. Vittu, hyvin lähti.